Islamista selkosuomeksi. Tällä oppitunnilla puhutaan islamin teologiasta. Moni ajattelee, että teologiset kysymykset ovat uskonnossa tärkeintä ja teologisten kysymysten tunteminen on uskonnon tuntemisessa kaikkein ydintä. Mitä teologia on? No, tämä sana teologia tulee sanoista Jumala ja oppi. Eli teologia tarkoittaa oppia Jumalasta. Vähän samalla tavalla kuin on biologia, joka on oppi elämästä, tai geologia, joka on oppi maapallosta. Teologia on siis oppi Jumalasta, mutta usein ajatellaan, että Jumalaa ei voi itseään tutkia, Jumala on salattu, mutta teologiassa voi kuitenkin puhua siitä, mitä ihmiset ovat sanoneet Jumalasta. Ja kun puhutaan islamin teologiasta, niin silloin puhutaan, mitä muslimit ovat sanoneet ja ajatelleet Allahista. Ilm al-Kalam on ilmaisu, jota usein käytetään arabian kielessä silloin, kun puhutaan teologiasta. On muitakin sanoja, jotka viittaavat enemmän Koranin tutkimukseen ja selittämiseen. Ja yksi läheinen oppi on islamilaisen lain tuntemus. Mitä teologia yrittää tehdä? Teologia yrittää ratkaista teologisia kysymyksiä. Teologiset kysymykset ovat sellaisia, jotka liittyvät Jumalan olemassaoloon, uskonnolliseen kieleen ja tällaisiin kysymyksiin. Ja kun tutustuu teologiaan, niin näkee, miten uskonto on kehittynyt. Kun tutustuu islamilaiseen teologiaan, niin näkee, miten islam on kehittynyt varsinkin ensimmäisten vuosisatojen aikana. Tietenkin Korani tuli Muhammedin aikana, tai ilmestykset tulivat Muhammedin aikana. Korani koottiin pian kirjaksi, mutta seuraavina vuosisatoina muslimimaailmassa teologit keskustelivat paljon uskonnosta, ja silloin syntyi se islam, jonka me nykypäivänä tunnemme. Eli monet islamin ajatukset on ilmaistu vasta paljon Koranin jälkeen islamin keskiaikana. Tarkoittaa vuosia 800-1200. Ensimmäinen kysymys, ensimmäinen teologinen ongelma, jota pohdimme, on, että auttaako järki uskon asioissa? Auttaako järki uskonnossa? Järkihän tarkoittaa ajattelua, päättelyä, akl arabiaksi. Eli voiko ajattelemalla ymmärtää uskontoa paremmin? Yksi kysymys on,
Onko Jumala olemassa? Korani julistaa Jumalan olemassaoloa. Se puhuu tietenkin itsestäänselvyytenä, että Jumala on olemassa. Muslimilla voi olla myös semmoinen tunne, että Jumala on olemassa, tai uskonnollisia kokemuksia. Hän on vakuuttunut tunteensa avulla, että Jumala on olemassa. Mutta mitä vastaisit hänelle, joka ei usko Jumalan olevan olemassa? Henkilö, joka sanoo, että Jumalaa ei ole, on ateisti. Hän ei usko, että Jumalaa on. Hän ajattelee, että Jumala on vain ihmisen sana. Ja nyt mietitään, mitä vastaisit tällaiselle henkilölle. Koska hän on ateisti, hän ei hyväksy Korania, Raamattua eikä minkään muunkaan uskonnon pyhää kirjaa auktoriteetikseen. Siis et voi vastata, että Korani sanoo, että Jumala on, koska ateisti sanoo, että hän ei usko Koraniin. Et voi myöskään sanoa, että sinusta tuntuu, että Jumala on, tai sinulla on semmoinen tunne Jumalan läsnäolosta, kun vaikka rukoilet, koska ateisti voi vastata, että se on vain sinun tunteesi. Se on niin sanotusti subjektiivinen tunne, kokemus. Hän ei hyväksy sinun tunnetta perusteluksi Jumalan olemassaolosta. Hän sanoo, että hän hyväksyy vain järkeen perustuvat todistelut. Eli hän on sitä mieltä, että vain järkevä selitys, että Jumala on olemassa, on sellainen, jonka hän voi hyväksyä. No nyt islamin teologiassa, niin kuin monen muunkin uskonnon teologiassa, on mietitty, onko olemassa järkeen perustuvia todisteluja, selityksiä sille, että Jumala on olemassa. Voidaanko tällainen henkilö vakuuttaa järjellä? Voiko ateistista tulla uskovainen järjellisillä perusteluilla siten, että joku selittää hänelle hyvän perustelun, antaa hyvän järkisyyn uskoa Jumalaa. Ja jotkut vastaavat, että kyllä on olemassa järkisyitä Jumalaan uskomiselle. Toiset sanovat, että ei. Toiset uskovaiset, jotka itse uskovat Jumalaan, sanovat, että ei siihen ole järjellistä syytä, se on vain uskon asia. Tai että uskonto on perimmiltään muuta kuin järkeä, eikä järki auta uskonnon asioiden ymmärtämisessä. Eli vastaus tähän kysymykseen kertoo paljon siitä, mikä on järjen paikka uskonnossa. Joskus kauan sitten islamin keskiajalla, eli persialainen ajattelija Ar-Razi, hän antoi tällaisen vastauksen ateistille. On kaksi vaihtoehtoa, että maailma, kaikki minkä me näemme ja tunnemme, me ihmiset ja luonto ja maapallo, ilma, vesi, kalat,
että maailma on olemassa. Tai sitten vaihtoehto 2, maailma ei ole olemassa. Eli alussa on ikään kuin 2 vaihtoehtoa. No nyt me näemme tietenkin, että maailma on olemassa, koska me olemme täällä ja me havaitsemme maailman ja me tiedämme olevamme itse olemassa. Arasi ajatteli, että täytyi olla joku, joka valitsi maailman olemassaolon. Täytyy olla joku, joka valitsi, että maailma on olemassa. Ja Arasi sanoi, että tuo joku on Jumala. Kuulostaako vaikealta, kuulostaako mielenkiintoiselta, kuulostaako hassulta? No tämä on yksi esimerkki järjellisestä perustelusta Jumalan olemassaololla. Usein kuulee sen tyyppisiä perusteluita, että vähän niin kuin Arasi sanoo, että koska maailma on olemassa, niin täytyy olla joku, joka on tehnyt maailman, luonut maailman. Vakuuttaako tämä ateistin Jumalan olemassaolosta? Sitä voi jokainen miettiä. Toinen kysymys. Mitä Koraanin sanat tarkoittavat? Koraanihan on sanoja. Koraani on muslimille Jumalan puhetta. Se on kirjoitettu sanoina. Monesti ajattelee, että no on helppoa ymmärtää, mitä sanat tarkoittavat. Sanat tarkoittavat, mitä niissä sanotaan. Mutta asia ei ole näin yksinkertainen, kun puhutaan uskonnosta. Lähtökohtana islamissa on Jumalan ainutkertaisuus. Jumalan rinnalla ei ole mitään. Jumalan rinnalle ei saa nostaa islamissa mitään. Ei toisia jumalia, ei epäjumalia, ei ihmistä, ei mitään luonnon kohdetta, ei mitään. Jumala yksin on korkein, hän on siis ainutkertainen. Samalla kun me luetaan Korania, niin me nähdään, että siellä puhutaan Jumalan käsistä, kädet, Jumalan kasvoista, eli kasvot, ja siitä, kuinka Jumala istuu valtaistuimellaan. Koranin 5. suura sanoo, hänen kätensä ovat auki levitetyt, Jumalan kädet ovat avoinna, ovat ojennetut. Kaikki muu on katoavaista paitsi hänen kasvonsa. Eli Jumalan kasvot eivät katoa, ne ovat ikuiset, sanotaan Koranin suurassa 28. Hän nousi valtaistuimelleen. Eli Jumala nousi ja istuutui valtaistuimelleen, eli valtaistuin tarkoittaa kuninkaan korkeimman tuolia. Koranin 10. suura. Miten nämä asiat, Jumalan kädet, kasvot, valtaistuin, täytyy ymmärtää? Eli mitä nämä sanat tarkoittavat? Islamissa kun ajatellaan, että Jumala ei ole ihmisen kaltainen. Jumala ja ihminen ovat eri asioita. Jumala ei ole ihminen. Mitä siis Jumalan kädet tarkoittaa? Ja tätä ovat muslimit pohtineet jo kauan sitten.
Ja eri muslimit ovat vastanneet tähän kysymykseen eri tavoilla. Yksien mielestä, jos Korani sanoo, että Jumalalla on kädet, niin Jumalalla on kädet. Se täytyy vain ottaa sellaisenaan. Mitä Korani sanoo, se on totta. Jos se puhuu Jumalan käsistä, niin Jumalalla on kädet. Toisten mielestä puhe Jumalan käsistä täytyy ymmärtää kielikuvina. Se on kielikuva. Eli kun Korani sanoo Jumalan kädet, se ei tarkoita kädet samalla tavalla kuin ihmisen kädet, vaan se tarkoittaa sitä, että Jumala tekee, Jumala luo, Jumala ohjaa. Eli silloin käytetään kielikuvaa. Metafora on toinen sana sille. Samalla tavalla kuin jos poika on rakastunut tyttöön ja hän sanoo tälle tytölle, että sinä olet kukka, niin ei se poika tarkoita tietenkään, että tyttö on oikeasti kukka, vaan hän on kaunis kuin kukka tai ihana kuin kukka. Samalla tavalla Jumalan kädet tarkoittaa kielikuvana sitä, että Jumala tekee. Eli toiset muslimit ajattelivat näin. Jumalan kädet tarkoittaa, että Jumala tekee, Jumalan kasvot, että Jumala tietää, Jumalan valtaistuin, että Jumala tuomitsee, Jumala on tuomitsija, ylin, korkein. Kolmansien muslimien mielestä puhetta Jumalan käsistä ei pidä edes yrittää ymmärtää. Eli silloin kun Koranissa tulee vaikeita kohtia, ne pitää vain hyväksyä eikä yrittää ymmärtää, miten se on mahdollista. Heidän mielestään koko kysymys, miten tämä pitää ymmärtää, on tarpeeton. Ei tarvitse kysyä. Jumalan ilmoitus, eli Korani, täytyy hyväksyä ilman järkeä, ilman järkeilyä, ilman sen pidemmälle menevää pohtimista, mitä tämä tarkoittaa. Heidän mielestään se kysymys on turha. Pitää vain uskoa, eikä kysyä, miten. Ja tästä on arabian kielen lause, kysymättä miten, bila keiffa, eli täytyy vain uskoa eikä kysyä. Tämä viimeinen kanta, kolmas kanta, jää islamissa sunnalaisuuden näkemykseksi tästä asiasta. Eli sunnalaisuudessa on yleistä korostaa sitä, että Koranin puhe täytyy vain hyväksyä ja kysyminen on turhaa. Siihen ei kannata käyttää aikaa, koska järki ei tuo mitään lisää siihen. Sinä voit itse pohtia, mitä itse ajattelet tästä kysymyksestä. Kolmas teologinen ongelma, nämä ovat siis tämmöisiä esimerkkejä teologisista ongelmista, on paljon muitakin, mutta olen valinnut tällaisia, jotka ovat islamissa olleet aikaisemmin tosi tärkeitä kysymyksiä, vaikka nykypäivänä ne eivät ehkä aina tunnu niin tärkeiltä. Onko Korani ikuinen? Ikuinen tarkoittaa sellaista, joka on aina ollut.
Ikuinen on jotain, jolla ei ole alkua eikä loppua. Eli Jumala on ikuinen. Maailma ei ole ikuinen, koska maailmalla on alku. Kun Jumala luo, tekee maailman, niin maailma alkaa. Entä Korani? Jos meillä on Jumala, joka on ikuinen, ja maailma, joka ei ole ikuinen, kumpaan Korani kuuluu? Tästäkin kysymyksestä muslimit ovat olleet eri mieltä aikaisemmin. Ja taustalla on ajatus Jumalan ykseydestä. Jumala on yksi. Islamissa käytetään arabian sanaa tauhid, eli yksi, jakamaton. Jumalaa ei voi jakaa osiin. Jumalaan ei voi lisätä mitään eikä poistaa mitään. Jumala on ykseys. No, yksien muslimien mielestä Jumala loi, eli teki Koranin sillä hetkellä, kun Gabriel, enkeli Gabriel, välitti sen Muhammedille. Eli Korani, kun Muhammed sai Koranin, silloin Korani alkoi. Se oli ikään kuin Koranin syntymäpäivä tämän mielipiteen mukaan. Korani on näiden muslimien mielestä luotu, makhluk, eli tehty, luotu. Silloin Korani kuuluu ikään kuin maailmaan, joka on myös luotu, tehty. Ja vain Jumala on ikuinen, jota ei ole koskaan tietenkään luotu, koska Jumala on se ensimmäinen, joka luo kaiken muun. Nämä muslimit kysyvät, että olisiko Korani ollut Jumalan kanssa aina, ikuisuudessa? Heidän mielestään ei voi olla, koska Jumalan rinnalla ei voi olla mitään, koska Jumala on tauhid yksi, niin ei siihen voi lisätä edes Korania, koska silloin olisi kaksi, Jumala ja Korani. Heidän mielestään Jumalan ykseys on niin tärkeä asia, että Korani ei voi olla häiritsemässä sitä ajatusta. Korani on siis luotu silloin, kun Muhammed sen sai Gabrielilta. Toisten muslimien mielestä Korani on aina ollut olemassa. Se on ikuinen. Heidän mielestään Korani on aina ollut olemassa Jumalan kanssa. Se on siis yhtä ikuinen kuin Jumala. Heidän mielestään Korani on luomaton, khair makhluk. Eli Koranilla ei ole syntymäpäivää, vaan se on aina ollut Jumalan luona. Ja kun Muhammed sai Koranin, niin hän sai sen saman Koranin, joka oli ikuinen, luomaton, aina ollut Jumalan luona. He ajattelevat, että jos Korani olisi silloin tehty, luotu, niin sen arvovalta Jumalan sanana kärsisi. He pelkäsivät, että Koranin arvolle ei sopisi olla luotu samalla tavalla kuin kaikki muu maailmassa, koska Korani on Jumalan puhetta. Se ei voi olla luotua, vaan sen täytyy olla ikuista. Tästä oli eri mielipiteitä satoja vuosia sitten islamin keskiajalla. Kalifit vaikuttivat siihen, miten tämä teologinen ongelma ratkaistiin. Kalifit johtivat silloin sunna-islamia,
Ensiksi vallassa oli kalifi, joka oli sitä mieltä, että Korani on tietenkin luotu, ja hän halusi, että kaikki muslimit ajattelisivat samalla tavalla. Oli jopa kiellettyä vaarallista ajatella toisella tavalla. Sen jälkeen, kun tämä kalifi, joka ajatteli, että Korani on luotu, tuli toinen kalifi. Ja seuraava kalifi oli eri mieltä, ja hän halusi, että kaikki vaihtavat mielipidettään Koranin ikuisuudesta. Ja niinpä jälkimmäinen kanta, että Korani on ikuinen, aina ollut, khair makhluk, jäi voimaan sunnalaisessa islamissa. Shialaisessa islamissa on kyllä ajatus Koranin luomisesta yhä mukana. Korani sinänsä on tietenkin kummallekin ryhmälle Jumalan sanaa ja pyhä kirja. Sunnalaisten teologien mielestä Jumala on luomaton ja ikuinen. Voit miettiä, mitä itse ajattelet asiasta. Jos ajatellaan nykyistä islamilaista teologiaa, mitä eri maissa tehdään, niin siinä pohditaan paljon eri kysymyksiä kuin nämä kolme esimerkkiä. Siinä pohditaan monipuolisesti eri kysymyksiä. Islamilaista teologiaa voi opiskella myös Helsingin yliopistossa, teologisessa tiedekunnassa, osana muita teologian opintoja. Eli jos tämmöinen suunta kiinnostaa, niin siitä vain suorittamaan ahkerasti lukioon ja pyrkimään Helsingin yliopistoon. Myös muissa maissa, varsinkin islamilaisissa maissa, on oppilaitoksia, islamilaisen teologian oppilaitoksia.